Jos tämän on ollut aikaisemminkin vaikea päästä, niin voi olla tämän reilin jälkeen. Voi olla viimeinen reilin, että ihan lopuista. Tuohon Eltsuhan me ollaan saatu jo porttikin. Täällä meidän harjoitusleiri etenee Helsingissä Urhean Alppimajoissa. Tuossa viime kauden lopulla mua kysyttiin tommosen porvoolaisen juoksuporukan vähän niin kuin kummiurheilijaksi, että siihen kuuluu monta semmoista nuorta kestävyysjuoksia sitten, ja mä näin kyllä oikein mielelläni siihen mukaan. Ja tänään on sitten semmoinen päivä, että mä tulin tänne Urheaan pyörähtämään. Pidetään semmoinen pieni, no en mä tiedä mikä toi on, luento. Mä vähän kerron esimerkiksi kisajännityksestä ja sen semmosesta niille, ja sitten ne tulee mukaan sitten tohon, kun iltapäivällä tehdään sitten ylämäkivetoja, niin tulee siihen sitten treeniin mukaan kanssa sitten. Mä kulkin nyt taas vähän paremmin kuin mitä viikko sitten, että pysyi silleen loppuun asti tosi vahvana tekeminen, ja oli kyllä hauska tehdä treeni tolleen, niin kuin, että oli noin nuoret tuossa mukana, että oli iso porukka, että tohon mäkeen nähden meillä oli, varsinkin siinä alussa oli tommonen tietyö, niin se oli vähän ahdas paikka ehkä tolle porukalle, mutta ei siinä niinku sen verran vähän oli liikennettä sitten, että kyllä me siihen ihan hyvin mahduttiin, että ei tullut mitään sen pahempia ruuhkatilanteita siihen, että hyvin saatiin treeni tehty, ja oli tosiaan mukava tehdä tolleen, että oli niinku nuoret siinä mukana menossa. Huolta pelaa. Ensimmäiset 5 kilsaa, kun oli tästä pitkästä lenkistä juossut, niin mä ajattelin, että vitsi, tulee kyllä pitkä 20 tänään. Tuntui, että syke oli tosi korkealla tai silleen herkässä. Ja muutenkin oli askel semmonen tahmeen tuntunen, että ensimmäiset 5 kilsaa tosiaan joutui menemään kyllä tosi rauhassa. Mut sitten kyllä niinku 8 kilsan jälkeen, niin se alkoi jotenkin ihmeesti, kun tavallaan kun oli se alun malttanut, niin sit se alkoi niinku kulkemaan taas paremmin. Että loppujen lopuksi tuli kyllä oikein kiva lenkki, ja nyt on sitten leirin toinen viikko paketissa. No, kyllä setit. Jotenkin näistä huomaa silleen, että milloin saa rukata meille. Muuten on sitten perus pestopastaa tai sitten jauhealla. Vähän sekin on. Aamupäivään VK:ta. Tarkoituksena olisi vetää yhtäjaksoinen 30 minuuttia VK:ta. Eli pisin mahdollinen yhtäjaksoinen pätkä, mitä itse tulee tehtyä. Tultiin tähän paloheinään tekemään
treeni, pikkusen tota Arabiarannan tuulta karkuu. On kyllä hyvä oloinen baana, että tosi hyvä alusta juosta ja muutenkin löytyy kyllä hyvin reittejä. Että on kyllä kiva jotenkin sille, että tätä pääkaupunkiseudulta löytyy silleen kyllä hyvin reittejä. Oli kyllä taas onnistunut VK-setti, että vaikka tässä on niinku kuormaakin ollut tässä leiriaikana ja näin, niin silti niinku oikeastaan kaikki kovemmat treenit on kyllä onnistunut tässä hyvin, että nyt pitää vaan katsoa tää loppuleiri tarkasti, niin tästä tulee kyllä hyvä treenin kokonaisuus tästä 3 viikosta. Ei se parasta saanut, mutta ainakin halvimman kameran niin se sai. No halvimman, mutta tuosta sain kuitenkin suositeltua. Niin. Täällä se, emme tiedä, no nyt menee vaakaan. Vaakaa pyydettiin, niin vasta nyt tuli vaakaa. No se on joo. Ei se parasta saanut, mutta halvimman. Ei estäs, kun on synkkää. Siis kello on 12 ja täällä näyttää tältä. Tiihtysadetta ja pelkkää pilveä koko taivassa. Ei tää tosiaan hirveesti poikkea siitä, mitä tässä nyt on ollut viimeiset päivät tää keli. Uusi päivä ja ei vieläkään havaintoja auringosta. Mutta ei se haittaa, kun mennään tänne treenihuoneeseen ja tämmöitte uimahalliin, niin ei me aurinkoa tarvita mihinkään. Uimahallissa vastaa aina aurinko. Paistaa se aurinko näköjään täällä treenihuoneessakin. No niin, se on alkuverkka tehty ja tässä olisi nyt sitten aamupäivän ohjelmassa aika 8 minuuttia tuossa matolla VK:ta ja sen jälkeen pistetään matto vähän lisää vauhtia. Loppuun mennään MK:lle, että siinä tulee sitten pari pätkää sitten vielä sitä MK-vauhtia sitten myös. Taas mennään. Vähän meidän päivällä paistaa aurinko, mutta eipä se sieltä kuitenkaan. Siis on talvi tulossa ja varaillaan lentoja sitten Etelä-Afrikkaan, niin pääsee, kyllä pääsee aurinko. Tähän editoidaan se hirveet sadepilvi, mikä siellä kuitenkin odottaa. Niin kuin Miika Tenonen hyppää lattialle pelkäämään ukkosta. Me tultiin tähän lattialle, kun meitä alkoi pelottaa, että meidän katto lähti. Siis tuo puu näytti äsken, että se tulee niinku tähän päälle. Se on aivan niinku lähtemäisellä, että me ollaan täällä nyt maataan lattialla, että se nyt katosta läpi tuo iso mänty. Hyviä muisteja. No niin, stadiakalle saavuttu ja meidän vauhtia tuleekin sieltä vastaan. Jos tänne on ollut aikaisemminkin vaikea päästä, niin voi olla tämän reilin jälkeen. Voi olla tämän viimeinen reilin, että haluaa. Voi olla, joo. Nyt pitää nauttia. En tiedä kenenkään sähköskuutti tuossa oli seinän vieressä, mutta jos me sitä vähän lainataan. Käyttöönhän se yleensä tarvitsee. Moi. Aika kova kohta näin. Mutta ihan kiva peli tää on. Joo. Miten tää onnistuu? Katsotaan kuinka kauan kestää, että joku tulee niin, viemään se meitä pois. Niin. Tuohon Eltsuhan me ollaan saatu jo porottikin, mutta ota sä.
saa. Nappari paistaa. Meni kyllä tää 3 viikon harjoitusleiri ja oli silleen kyllä onnistunut setti itsellä, että tota, jos alkuleiristä ajatteli silleen, että haluaisi nimenomaan päästä takaisin kiinni semmoiseen hyvään harjoittelurytmiin niin kuin sairastelujen jäljiltä, niin se kyllä onnistui niin hyvin, että nyt tekee kyllä hyvää päästä vähän sitten palautumaan, että mulla tässä nyt seuraava viikko sitten selkeästi kevyempi ja sen jälkeen sitten alkaa taas seuraava kovempi harjoitusjakso, että tota, ei muuta kuin tilaa kanava ja tykkää videosta ja nähdään seuraavassa vlogissa. Moi! Joo, tää efektihän ei oo valmis ilman semmoista kunnon piiskan ääntä. Jos oot kattonut vlogi ennenkin tänne ihan loppuun asti, niin tiedät, että vaihtoehdot on se, että joko nyt lähdetään etsimään sitä ääntä jostain äänikirjastosta, tai sitten...